Aivan mahtavaa päivää taas kaikille ja tervetuloa uuteen settiarvosteluun setistä 77256 Time Machine from Back to the Future. Ja joo, eiköhän mennä suoraan arvosteluun ja käydään eka läpi tämän setin figuurit. Käydään ihan ekana läpi Doc Brown. Tää on mun mielestä ihan sikahieno figuuri. Tää faceprintti ja hiukset on niin kuin oikeastaan täydelliset, niin kuin tunnistaa heti, että tää on Doc. Ja sitten tällä tulee jakoavain, joka on ihan silleen jokaisessa Speed Championsetissä, ja se on just hyvä, että tulee Docilla, kun se on kuitenkin rakentanut ton aikakoneen, niin sopii sillä hyvin. Ja tällä pystyy just helposti noita renkaita vaihtelee ja tekee kaikkia muutoksia tuohon autoon. Ja tää hiusosa on ihan tämmönen perusvalkoinen, mitä ollaan käytetty Docille ennenkin. Ja sitten faceprintti on todella hyvä täältä etupuolelta, se on tämmönen iloinen. Ja täältä se on tommonen vähän hämmästynyt ja sillä on tommonen laastari tuolla otsassa. Ja se näyttää mun mielestä tosi hienolta. Edestä on tämmönen ihan perus tohtorin takki ja tässä on vähän kaikkia tämmösiä härpäkkeitä. Joku tommonen putki menee ja tommonen henkilökortti ja näyttää jotain ajastimelta. Ja sitten pari kynää tuolla on taskussa. Ja sitten menee vielä vyö tossa. Sitten täällä takana on tommonen, mikä toi nyt on, joku ydinjuttu merkki. Ja sitten täällä on jotain kanssa härpäkkeitä, joku viivotin ja vähän kaikkea tämmöstä hauskoja härpäkkeitä täällä takana. Näyttää tämmöstä ihan kivalta. Sitten tällä on ihan perusvalkoiset jalat, jotka on ihan hyvät. Ei tää mun mielestä tarvii mitään legprinttiä. Ne olisi ollut vähän turhat ja joo, kyllä nämä toimii hyvin. Ja ihan perusvalkoiset kädet ja ihan väriset pikkukädet, niin nämä toimii tosi hyvin. Että ei tästä figuurista enempää. Tää on tämän setin paras figuuri ja tosi hyvä figuuri. Seuraavana olisi Marty McFly. Tää on tosi hieno figuuri, paitsi tää pää. Nämä jalat, tämmöiset perusvaaleansiniset, sopii hyvin Martylle. Sitten torsoprintti on tää sen perus, mikä sillä on Back to the Future 1. Ja sitten sillä tulee tää liivi, joka toimii niin kuin täydellisesti tälle figuurille. Tää on ihan sika hyvä lisä tähän. Ja täällä on myös studi takana. Sitä ei tässä käytä mihinkään, kun tää on siis Dreamsiin tehty alun perin tää osa, niin siinä sitä varmaan käytetään johonkin, en ole varma, kun mulla ei Dreams-seteissä tätä tule. Ja päänä tällä on tää perus Lego miespää, jota ollaan käytetty aika tosi monella figuurilla, kuten esim. Captain Americalla, Aldrich Killianilla, aika monella Harry Potter-figuurilla ja no Legolaksella ja joo, että sitä käytetään aika tosi paljon ja se ei Martylle sovi mun mielestä yhtään, koska tässä Marty näyttää tosi vanhalta, vaikka se on kuitenkin leffoissa aika nuori, koska tässä on kun on noi viivat tuolla sivuissa, niin tää näyttää varmaan joltain 30-vuotiaalta about tää figuuri. Sitten nämä hiukset, nämä on ihan fine. Ei nääkään siis ole mitkään parhaat, mutta nämä mua ei haittaa niin paljon. Mutta mulla on yksi fiksi, mitä mä oon tehnyt tälle figuurille. Eli ottakaas. Näin. Mä oon vaihtanut tän pään Tobey Maguire Spider-Man pääksi, joka tulee, ottakaas hetki. Tässä setissä Spider-Manille tulee vaihtopää, niin mä oon ottanut tästä sen, kun mä en itse Spider-Manille tykkää pitää Tobin päätä, niin mä laitoin sen Martylle ja sopii sille mun mielestä ihan hyvin. Sitten Martylle hiuksina mä käytän tätä Han Solo-hiusosaa, mitä ollaan käytetty Han Sololla. Itse mä sain tän Spider-Man 2099, joka on nyt siis niissä Spider-Verse CMF-paketeissa, että se on ainakin halpa tapa saada tää hiusosa, maksaa vaan joku 3-4 euroa, niin ei ole paha.
mutta mun mielestä tää figuuri tälleen tosi paljon paremmalta. Että tää naama ja hiukset ei oo ihan niin hyvät. Mutta helppo korjaus, mutta olisi voinut olla parempi naama ja hiukset. Mutta joo, mennäänpä nyt tohon itse autoon. Tässä olisi tää itse DeLorean. Tää on ihan sairaan hieno. Tää on, voin varmaan sanoa, että hienoin Speed Champions-setti mitä on. Ei edes vaan minkä omistaa, vaan oikeasti, että hienoin mikä on olemassa. Tää on ihan älyttömän hieno. Käydään vaikka edestä taakse läpi. Täällä on, sitä tarkentaa, edessä on toi DMC-logo tämmöisessä, ei tässä, tää on mulle eka setti, missä mä saan tätä osaa, mutta 1x3 tämmönen G-Slope-osa. Tässä setissä tulee myös mulle toinen uusi, joka oli siis 1x4 G-Slope-osa. Niin joo, mutta tässä on toi tarra, näyttää mun mielestä tosi hyvältä ja toi on hyvin hopealla toi DMC tossa, niin näkyy hyvin. Sitten noi etuolot on mun mielestä tehty tosi hienosti, ne on laitettu tommosia ikkunapaneeliosiin. Ja siis noi on printit, noi valot. Ja sitten tässä edessä on läpinäkyvän sinisiä tämmösiä taileja, jossa on hopeata printtiä, että ne näyttää siltä jutulta, mitä tämän auton ympärillä on, että ne pystyy matkaan ajassa. Ja tämmöistä just kiva, että nämä on printit eikä tarrat, se olisi nimittäin aika kauheata. Sitten tässä konepellillä on harmaata, tämmöistä tailia pelkästään kokonaan, ja sitten tässä on pari studia, ne ei haittaa oikeastaan yhtään. Sitten täällä sivuissa menee nämä mustat johdot, ne kiertää täältä auton ali ja sitten menee tänne taakse tohon kiinni, sama tuolla toisella puolella. Ja joo, ne näyttää mun mielestä ihan sika hyvältä. Sitten täällä edessä ja takanakin on renkaat. Nämä on mun mielestä ihan sairaan hienot ja näyttää just siltä, miltä ne näyttää niissä leffoissakin. Ja sitten tässä on just pari tarraa. Noniin. Tässä on 2x6 tailissa tämmönen tarra kiinni ja sitten tossa on tommosessa 1x2 slope-osassa on tarra kiinni. Toi 1x1 on printti. Sitten täällä jatkuu tää läpinäkyvän sinihopea juttu taas. Näyttää hienolta. Ja sitten tää tuulilasi on mun mielestä tosi hieno, vaikka nämä ovet ei aukeakaan, mutta ei sitä voi olettaa, kun ei aukea missään muussakaan Speed Championissa. Sitten täällä takana on mun mielestä tosi hienosti tehty nämä jutut, mitkä on täällä takana. Näyttää ihan sairaan hienolta. Ja täällä takana, jos tää tarkentaa, niin lukee vielä DeLorean tarrana tommosessa 1x8 tailissa. Ja sit tuolla on vielä toi rekkari California Out of Time, joka on mun mielestä tosi siisti niinku detaili. Ja toikin on itse asiassa printti. Täällä takana on ihan järjettömästi detailia. Tätä on hankala edes kaikkia käydä läpi, kun tätä on täällä niin paljon. Tää on tämmönen musta onkivapa osa, jota on tähän käytetty. Ja mun kaveri sanoi, että se oli sillä, kun tää oli siis niinku ihan siellä pussissa niiden muiden osien kanssa, että tää oli vähän vääntynyt. Mulla tää on ihan suora, joka on erittäin hyvä asia. Sitten täällä takana on printattu tommonen, otas mä otan tuonne irti, nyt lähti nyt tuosta hyvin. Tämmönen printattu, jos tää tarkentaa. Noin, tämmönen printattu disk-osa, näyttää mun tosi hienolta. Ja joo. Muuten täältä takaa, tää on aika tosi hieno tää auto. Tää on ihan, en mä voi sanoa muuta kuin, että tää on vaan ihan sairaan hieno. Täältä ei mulla oikein muuta täältä ulkopuolelta, mutta käydäänpäs täällä sisällä. Täällä on ihan perus tommoset mustat penkit, jotka näyttää tämmöistä hyvältä. Ja sitten täällä on edessä ratti, joka tietenkin on. Ja sitten tuolla on joku tommonen pieni tarra, joka on, mä en tiedä mikä sen kuuluu olla, mutta joo. Sitten yksi negatiivinen asia, niin on tää vaihdekeppi. Tää siis
tää lähtee melkeinpä koko ajan irti tästä, koska silloin kun Marty ja Docin laittaa tänne, niin niiden oikeastaan molemmat kädet osuu tohon. Ja tää on muutenkin tosi herkästi täällä kiinni, joka on vähän ärsyttävää. Noin. Ja sit tässä on tietenkin 1-2 brikki, johon on noin printattuna noi vuosiluvut, mihin ne matkaa niissä leffoissa. Ja se on mun mielestä tosi siisti detailia, että on vielä printti eikä tarra. Nyt mä otan nää takaisin. Oho. No niin. Sitten täällä takana on vielä tää NS-aikakoneen tää osa. Mä en oo sanomassa sen nimeä, koska muuten mä joutuisin kuvaan tämän kohtauksen varmaan 10 kertaa. Mutta joo. Sitten tossa on tommonen printattu 1x1 taili, jossa on tuommoista jotain kontrollipaneeliprinttiä, näyttää tämmöistä hyvältä. Ja sitten tuolla on tommonen punainen ja vihreä valo, näyttää tämmöistä hienolta. Ja joo, mulle ei tästä oikeastaan ole mitään muuta huonoa sanottavaa kuin toi vaihdekeppi ja sitten, oho nyt vinkui vähän. Täällä takana on nämä osat, niin nämä on tosi herkästi kiinni, niin nämä lähtee siis aika helposti irti. Samoin tää. Siis tää ei kyllä lähde niin helposti, mutta kyllä tääkin, kun tää on vaan tossa siis kiinni. Setistä ei muuta huonoa sanottavaa, mutta joo. Tästä autosta saa myös muutettua sen kakkosleffan DeLoreanin, mutta mä en ole ihan varma, miten se muutetaan. Niin pitää testata. Oho, noniin. Sehän muuttuu. Nyt me voidaan käydä vielä läpi tää kakkosleffan versio tästä. Oho, nyt taas lähti irti. Tässä kakkosleffan versiossa, niin täällä takana vaan siis otetaan 2 osaa pois. Se onkivapa, tosta, jos tuo näkyy, niin tuolta otetaan se onkivapa osa pois. Sitten ton diskosan päältä otetaan se keltainen osa pois ja siirretään tää Mr. Fusion juttu tähän päälle, mihin laitan ne biojätteet, että tää toimii. Sitten takana tietenkin toi rekisterikilpi vaihtuu tuohon oranssihopeeseen, joka toikin on printti ja näyttää tosi hyvältä. Ja siis toikin on printti, mikä tuossa on tuossa Mr. Fusionissa. Muuten, niin sitten nämä renkaat tietenkin kääntyy, joka on isoin osa tätä. Ja nämä näyttää ihan sikahyvältä tässä kakkosleffan muodossa. Ja mä itse tykkään just pitää tätä DeLoreania tässä kakkosleffan muodossa, koska tää on mun mielestä paljon hienompi kuin se ykkösleffan. Mä tykkään ykkösleffasta enemmän, mutta kakkosessa mä tykkään tästä DeLoreanista enemmän. Ja sitten mä haluan näyttää yhden asian, vaikka se ei tähän settiin kuulu, mutta mä oon itse tehnyt silleen, että mä saan muutettua tämän myös kolmosleffan DeLoreaniksi. Niin oottakaas ihan hetki. Näin, nyt se on tässä kolmosleffan versiossa, joka ei tuu mukana tässä setissä, joka on ihan ymmärrettävää, mutta olisi se ollut ihan kiva. Tässä mä vaihoin nämä renkaat tämmöisiksi punaisiksi, jotka tulee yhdessä Audi Speed Championissa, semmoisessa punaharmaassa. Mä en nyt muista, mikä sen setin nimi on, mutta joo. Sitten mä oon laittanut tähän kiinni tähän tämmöiset hopeat kiiltävät studit, paitsi tänne taakse perälle, koska mulla oli tätä osaa vissiin vaan 3, joten mä joudun laittamaan tänne tommosen perushopeen. Sitten konepellille mä tein tämmösen 4x4 pleitille, laitoin vaan siis varaosista hopeita ja harmaita osia. Ja sitten tosta laitoin tämmöset ruskeat slope-osat, että ne on ne nahkalenkit, mitkä pitää kiinni. Ja mun mielestä tää näyttää tälleen tosi hyvältä ja näyttää about siltä, miltä tää siinä kolmosleffassa näyttää. Mutta joo, ei mulla tästä setistä varmaan muuta. Ja sitten vielä tietysti, koska tää on aikakone, niin tietysti tää pystyy matkaa ajassa. Vai mitä? Ottakaas. Hyvää päivää taas teille kaikille ja tänään meillä olisi teidän ei pitänyt vielä nähdä mutta nyt te näitte, ei se mitään. Että joo, semmoista sattuu.
Mutta joo, eipä tästä setistä nyt oikein muuta oo. Tää on ihan sairaan hieno, ehdottomasti hienoin Speed Champions-setti, mitä on ja minkä omistan. Ja figuurit tässä on ihan hyvät. Doc on tosi hyvä, Martissa toi pää ja hiukset just on vähän miinusta, mutta ei niissä mitään silleen niin kuin hirveän pahaa oo. Tää on erittäin hienoa, sain tän just Sittarissa on kaikki Speed Champions-setit alessa, niin maksoi alle 19 € tää setti. Joo, tietenkin tää on tällä hetkellä aika vaikea löytää. Mullakin Sittarista tää oli 1, ja tää oli vähän boksi ottanut, boksikin oli ottanut vähän osumaa, että on vissiin joku muukin käynyt katsomassa. Mutta joo, eipä tässä oikeastaan muuta. Paitsi yksi asia mun pitää muuten nyt sanoa. Mä oon ajatellut, että mä haluan tehdä tänne kanavalle pelkästään arvosteluja. Ja mä oon ajatellut, että mä aloittaisin Lego Stop Motion-sarjan. Joko Ninjago tai Marvel, tai sit se tulee olemaan ihan niin kuin kokonaan, että siinä on ihan kaikkia eri hahmoja. Niin mä tarttisin vähän teitä siihen. Mä tarttisin nimittäin ääninäyttelijöitä siihen. Koska mä en halua tehdä kokonaan hiljasta siitä, enkä käyttää valmiita voicelineja mistään leffoista. Ja mä en myöskään halua itse niin kuin ääninäytellä jokaista hahmoa siinä, niin jos ootte innokkaita ääninäytteleen tiettyjä hahmoja, niin laittakaa kommentteihin. Voitte laittaa vaan ihan sama, voitte laittaa, jos haluatte tulla ääninäyttelyyn, tai voitte laittaa tiettyjä hahmoja, mitä haluaisitte, niin mä voin sitten sanoa, että käykö. Mutta joo, eipä oikeastaan muuta. Se on sitten vaan moro!